Pieni latenssin testausvideo kautta demonstraatio. Tuolla on tuo ScanDoubler, johon on pistetty CRT-näyttö, eli analoginen näyttö, sitten moderni pelinäyttö. Ja sitten on littutelkkari. Se, mikä tässä nyt puuttuu, on tietenkin ihan perinteinen kuvaputkitelkkari, jonka latenssi pitäisi sitten olla käytännössä nollaa siitä, mitä laite näyttää. Oletuksena oikeanpuolisen pitäisi olla hitain, koska siinä on halpa sisäänrakennettu konverteri digitaaliselle paneelille, ja sitten pelinäyttö pitäisi olla periaatteessa pikkasen hitaampi kuin tuon analogisen näytön, koska molempien signaali menee saman laitteen kautta, eli tuon ScanDoublerin kautta. Mutta katsotaan. On aika kaukana olemat kaikki näytöt ja mahtuu tähän. Noin peukalolla starttiin. Siinä näkyy vähän tuo, että initialisoinnissa menee jonkun verran väliä. Ei nämä ole ihan synkronissa nämä näytöt. Tuossa näkyy, kun vaihtuu siniseksi ruutu. Mutta mitä mä testasin, niin pitääkö melkein hidastaa videota, että näkee, että onko näissä jotain eroa. Varmaan. Sori, volyymi aika isolla. Otan pari hyppyä. Minä en tätä rupea tosiaan pelaa nyt. Ouch. Hankala silmillä sanoa, onko eroa. Ehkä on, ehkä ei.